huomaatte tosiaan, kun tätä kilpailua tässä seuraatte, niin siellä on osa sitten koirista niin innoissaan tuolla lähdössä, ettei millään malttaisi pysyä paikallaan, ja ohjaajat sitten joutuvat sanoa moneen kertaan, että nyt pitää odottaa. Sitä ohjaaja pitää tosiaan kerätä sijoittua tuolla radalla sinne, minne hän on suunnitellut sijoittuvansa. Jos koira sieltä etenaikojaan ampaisee liikkeelle, niin siinä on hyvin herkästi ohjauskutiot sitten solmussa. Ja näin siellä sitten olisi pitänyt kepeille mennä ja koira menikin sitten putkeen, niin näin tuomari risti käteensä sen merkiksi, että tämä suoritus on hylätty.